Wolves päävalmentaja Jani Lämsä tänään niukka 1-2 tappio TPS:n isäntänä ja yksi sisupuukko tälle kautta lisää. Mitä jää päävalmentajan mieliin päivän matsista? No, kyllähän tuo vähän iljaiseksi vettää tuo, oliko 7. peli kauella, mikä oli käytännössä saman kaavan mukana. Että siihen tyytyväinen, että eilisestä opittiin ja painotettiin sitä, että semmoisia huonoja jaksoja pitää saada katkaistua nopeammin, että eilen maksoi peliiseen ja tänään niitä tuli vähemmän, mutta riittävästi siihen, ettei saatu pisteet. Tänä viikonloppuna, jos miettii, missä onnistuitte, niin ylivoima on ollut kompastin kivi, mutta nyt teitte molemmissa peleissä, teittekö muistaakseni yhteensä 3 ylivoimamaalia, niin onko ylivoimaa jumpattu reeneissä? No kyllä, sitä säännöllisesti harjoitellaan, mutta ei nyt mitenkään erityisesti, että pikkasen enemmän kuin Karjula siihen eilen uutena miehenä tuli, niin piti kertoa vähän, että miltä puolta pitää laukasta, niin. Mutta ei mitään ihmeempiä ole nyt. Nyt ollaan Kastellissa nähty varsin monta kotiottelua, mutta seuraavaksi lähdette pienelle vieraskiertueelle, niin mihin panostatte noissa peleissä? Voittamissa. Yksinkertainen on kaunista. Kiitoksia Jani ja tsemppiä seuraaviin matseihin. Kiitoksia.